Marius Korpela, Porin Kamppailurheilukeskus. Minuutti aikaa saapua ottelualueelle 2. Ihan rauhallista peliä. Santtu, lähde vaan aukkoon. Hyvä Renny. Blokkaa se, kun se nousee, niin heti. Perä. Ei lähde, Santtu, ei lähde. Noniin, pysy siellä. Tuli pisteet. Ihan rauhassa. Saat sen, hyvä. Sitten käänny. Pysy. Sinne, juuri noin, hyvä. Pura halppi. Hyvä, sitten lähet pelaa. Ihan rauhassa. Ei oo kiire. 6-0 johto. Rakentele rauhassa, jos kaveri on noin passiivinen, niin voit ruveta rakentelemaan siitä. Kolme ja puoli jäljellä, ei mitään ongelmaa. Vasen polvi aukee. Vasen polvi. Renny, vasen polvi aukee. Nypytä. Sviippa! Ajaksä? Ja näin saatiin numero 1 Junnu Cupin viimeinen finaaliottelu käyntiin. Siellä Kierrä sieltä sen! Kamppailussa mitataan Sports Academyn mestaruus ja kunnia. Nyt sukellat, Santtu, sieltä pois. Ei tuu pisteitä sille tosta positiosta. Sukella pois vaan. Jäät päälle, tapahtu mitä tahansa. Hyvä. Liiku, Santtu, liiku. Me ollaan tässä. Tässä tulee kyllä pisteet, kun ei kerkeä kolmeeseen. Me ollaan tässä. 2 minuuttia aikaa, ei mitään hätää. Haet lopetuksia. Varmoja liikkeitä. Tuo jalat auki. Minuutti 20, johdat 15-0. Kaikki rauhallisesti, tarkasti. Toimiin uudestaan ja lähde hakemaan sitä halppia ja sitten tiedät kyllä mitä. Hae siitä, työnnä vaan se sinne sisään, haet halppi. Pysyt päällä, minuutti aikaa. Hae Santtu se halppi sieltä, hae vaan väkisin. Nyt vaan pysyt päällä ja hae tarkkaa. Lähde Santtu kippaa vasemmalle, kun se jalka on sulla nipussa. Lähde kippaa se vasemmalle. Kippaa. Sitten lähde aukoon
sitä. Nyt on 40 sekkaa Santtu aikaa. Aukaset sen kaati ja lähdet tulee sieltä niinku juna. Roope Uski, Polar. Paina se kaveri alas, älä anna se vetää itse sinne. Avaa vaan, Renny! On Paina varaa! kaveri alas, blokkaa se sillä lantiolla, kun se lähtee nouseen mukana. Työnnät sen alas takaisin. Renny, on varaa! Avaa vaan! Avaa vaan, on varaa! On varaa, avaa vaan! Kaikki pelin 15 sekkaa tuu tohon ja lopetat. Tulee, lähdet tekee vaan. Loppuu vielä! Vedä. Alek! Vielä melkein ehtii käsilukon tehdä. Oot Suomen mestari! Ai. Anteeksi, pilasin teidän videon tässä.